talon takana on yksi. Kiertää oikealle, tulee oikealle. Oikealle tuossa aidan takana. Joku ampuu snipulla. Tuolla jossain. Joku ampuu snipulla. Mä en tiedä mistä. Mä heitän naatin sinne. Meneepähän se kaveri saa. Ja kuoli se maissa oleva. Joku osu muu snipulla. Mist suunnasta? Se autotyyppi meni tonne oikealle enemmän. Onko siis tossa aidan takana vielä vai onks jossain muu? Mä tapoitan kun noki. Niin, mutta mitäs se aidan takana on? Se taitaa olla vieläkin. Taitaa olla vieläkin. Oli joku sniputtaa meitä jostain vähän kauan. Mistä meitä nyt ammutaan? Southeast jostain. Se on siellä vielä. Mistä? Vittu, mistä ne nyt ampuu? Mulla ei mitään. Mä edes näe. Southeastista. Otan ikkunan aukosta. Mut Nortis on se äijä. Nortis on se äijä. Aa, tuolta jo. Se oli vaihtanut tohon aidalle. Joo, jostakin sieltä yritetään, mut me... No, mut ei... Mennään hakee tää yks tästä aidalta, niin me saadaan olla rauhassa. Okay. Kiertää vasemman kautta. Vase. Jos te kaks kierrättä, niin mä otan tässä, kun se kuitenkin kurkkaa josta. Aidalla! Mä oon vähis. Se on kiven takana. Mä verran hiili. Arro, se näkee sut ihan justiin. Se on edelleen kiven takana vissiin. Kuka? Ei voi ikkuna. Joku meni rasista. Se hyppäs siihen sun rakennuksen mun mielestä. Niin tässä talous on vai? Joo, siitä se hyppäs tonne sisään. Aika varma. Käydäänkö... Se meni ehkä yläkertaan, koska toi Molotovi ei tehnyt mitään. Käydäänkö hakee? Ei ku... Kaasukannu meni. Tuleeks joku mukaan hakee sitä? Mennään vaan, eikä se auta. Joo, sisään. Joo, se on vissiin... mulla on se nelkku. Mä heitän no tähän. Heitä no siihen. Ja sit mennään. Joo. Autolla ja menoksi. Joo. Aluettu. Kuka meni lasista? Se rikkolla. Se tai. Knokki autolla siitä. Joo, mä sain no knokin siitä. Okay. Se oli knokki tosi. Joo. Joo, hei nyt. Se kuolee siihen se... Noo. Juu, hätä. Niin sitten. Johonkin pidemmälle aluetta. Ei ihan tähän. Rakennus olisi ehkä kiva. Tai katsotaan nyt mihin alue menee. Tässä on auto vasemmalla. Suoraan edes. Ampukaa. Vuoristoa. Siellä on high ground. Vittu, jos tää bussi selviää tästä matkasta. Se auto menee meidän oikealla. Tossa mäen päällä. 50 metriä. Me tullaan samaan kohdalla. Jäädäänkö tähän pian? Se jäi tohon. Se jäi sekin. Ai. Mihin? Ihan mihin vaan, joka oikealta ampuu. Jäädä tähän. Toki meidän yläpuolella saattaa olla. Meidän yläpuolella. 200 suunnassa 50 metrin päästä. Juoksi vasempaa. Ai joo. Siellä juoksee. Edempänä on toinen. Jossain tos. Käydäänkö just siellä? Käydäänkö? Noita ammutaan noita. Mikä sen kuula? Ne, jotka pysähtyi siinä sillä autolla, niin niitä ammutaan jostain muualta. Niistä yksi downissa siellä, sitä voisi ampua. Siellä on smoket. Mä ammun niitten autosta kumit.
Paljon teillä on vitosta? Ei, 0. Mä en käytä. No, kiitos. Kiitos, kiitos. Mut joku ampui tosta ylempää niitä äijiä. Et tässä meidän yläpuolella on joku. Pitäisikö meidän jatkaa vaan? No, tää jääalueen reunalle aika kivasti. No se on kyllä totta. Ja mä en tiedä, me haluttais. Näkeeköhän noi äijät tosta ylhäältä meitä? Ei varmaan. Ei välttämättä. Toki sit kun ne tulee alas, niin pitää olla vähän valmiina. Niin, eli siis niin. Tästä käytännössä huipulle, niin tuolla... Voi tähystää. Salttiin voi tähystää ihan hyvin tästä. Mä kattelen. Norttiinkin voi. Vesti on paha suunta. No ei, mut siinäkin on toi kivi, jos ei vaan liiku. Niin. Ja sit tää paku on ihan ok tässä. Joo. Ei kun lähinnä, että jos haluaa ampua norttiin, niin pitää kiveä tänne ylös. Joo. Kyllä toi hukkulan päältä on vielä vaara. Siellä ammutaan. Siinä ne on. Kyllä ne pian tulee sieltä. Jää nekin vissiin alueen rajalla. Nekin jää. Käsin me yläpuolella. Toisitko näin? Voi olla. Ja on tosi lähellä. Tulkaa ihan siihen seinämään kiinni. Ok. Olla tässä. Ei vittu, meidät nähdään joka suunnasta. Mä pitäis liikkuu. Mä tuun Villelle. Joo. Pitäisikö mennä? Vittu. Meille tulee kohta kaksi. Yks mahdollis... Hypätäänkö bussiin? Mennäänkö bussiin? Mennään. Ne ei oo nähny meitä. Mennään. Lähetään menee. Ne on taistelus. Heti. Jes. Ja vasemman kautta. Anna ja vasempaa. Aja aja. Missä ne oli? Johon, no siinä ne oli suoraan meidän yläpuolella. Niin oli. Jos me otas Janne jääty siihen, niin se yksi tyyppi... Auto tulee meitä vastaan. Ja edessä. Kolme autoa. Oikealle enemmän alueelle. Joo, joo, joo. No taloilla on taistelu. Ei sinne. Luuppi vaan kutsua aina Adamia tässä. Mä vähän luulen kanssa. Toinen vuoristoon toi, menee toi, auto. Toinen järvajakseen. Otetaanko tää talo vasemmalle? Ai toi talo, mistä taistella? Joo, joo. Tai sit tää kotti. Joo, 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 siihen talo. Otetaan yläkerta hauta. Tää alueen reunimmaisinen, toi valkoinen talo, niin siellä oli porukkaa ainakin. Vaan välittömästi. Mua ammuttiin jostain. Joo, vuoristosta. Me. Nordvestistä. Varasta suunta. Okei, okay, me kaikki voidaan tässä talossa olla. Ei voi. Mä alakerrat. Mä menen toistaiseksi tähän viereeseen. Mut Nordvestis vuorella ne näki, että ne mentiin tähän alla. Vitosta jossain. Jostakin ammutaan. Nyt ampuu Eastistä. Tää on paha, ei tää oo hyvä talo. Ollenkaan. Yli hyvä. On tää, kun sitten kun tää menee kiinni. No joo. Valkoiselta talo taisi hypätä joku pihon. Anna suuntiin. Aa, tossa vai? Ei. No siis tossa oli tyyppi ainakin silloin, kun me tultiin tähän. Okei. Okay. Ja tuolla... Se meni tohon niiden auton taakka. Mä pääsen ampuun killiä pian. Tuunta. Tossa on niiden auto. Vai? Joo, pikapilla. Yksi takana. Deadloopin vasen laita. Auton takana. Tuo toinen auto. Ampukaa sitä. Mä tuun nostaa. Mä tuun siellä. Siitä mistä me tultiin sisään, tyyppi. Voi vittu, niin on ihan... Katsorras. Siellä on norttipuolella talo. Ah. Ville pystyy ampumaan, kun se tulee. Tule! Terveli! Kuoli! Se on alueen ulkopuolella se yksi porukka. Niin kuin sautis. Jos se ei kuollu, niin... Nyt kuoli joku Zoni. Hei, nyt joku juoksi pihalla. Varo. Joo. Menee tässä alla tyyli. Niin menee. Heittää Naatti. Se snipatti. Oikeesti? Mut se Naatti tippuu varo. Kata sitä. Mä... Ottakaa bussia, lähtekää. Tää matka on... Mua sniputetaan nyt joka suunnasta. Meidän täytyy johonkin liikkuu vielä. Jep. Mut voidaanko ottaa se bussi, onko se vielä tässä jos? On, mut se joo, on sillä... Joo, heittäkää smoke siihen bussille. Joo, se on sillä suunnalla se bussi, mistä meitä ammutaan. Osu pannu, voi perkele.
Mennään. Aja bussi tänne toiselle puolelle. Se on nyt smoke. Tu. Joo. Mennään. Kato bensat itteet. Voi helvetti. Yks suuntainen tie. Vasemmalle. Ja. Sieltä ampuu vasemmalta siis. Joo. Tää oli nyt tän Charter Oy viimeinen matka. Vasempaa. Siinä on bugi. Joo. Tähän jää. Meillä loppuu bensa. No, tää on ihan ok. Taloilla on sit tyyppejä. Mut voi käyttää bussissa. Heitteitä. Mulla ei oo enää mitään. Ei oo sama. Mä smoukkasin ne vikat. Me ei olla ihan alueella. Alueella. Ja talolta. Se kuolee alueeseen. Mut meidän täytyy mennä tästä. Voi hemmetti. Ei se ole se autoromu siinä. Katotaan autoromu joo. Joo, mä oon täällä. Hei! 1953 tyyppiä. Ainakaan viimeisen. Kuoli. Kaksi jossa sai. Ampukaa ne loppuun, siellä on maissa 195 suunnassa. Eikö ne kuollu just? Yksi on maissa. Yksi on vielä siinä bakilla maissa. Ja yksi on sen kiven takana, ehkä. Ehkä. No yksi on hengisenä. Yksi jäljellä. Se saattaa olla sen kiven takana siellä 195. Ehkä. Mä ammun bakista renkaat ihan varuks. Tuskin se jos sille lähtee. Ei lähekään, mutta ettei pääsekään. Tuolla ei pääse enää liikkeelle. Se saattaa olla myös tossa ihan vestilaidassa, jos se oli eri porukkaa. Ei, kun se oli Knokissa se äsken. Eli se on sama porukka. Sama porukka, niin siinä sen täytyy olla. Villellä on hyvä paikka ottaa sen kiveen ja puun molemmat haltuun. Mä tuun sinne, mut vähän kaarelle. Eihän se voi olla tossa vestilaidassa. Mulla on sitten boosteria vaikka. Se on vestilaidassa! Vesti! Joo. Mä hiilo. Jossain tuolla kukkulalla. Joo, rauhoittakaa. Teillä on alue. Ville hiilaa. Kato! Kovaa! Äijät! Ohoho! Hyvin kyllä selvittiin tossa lopussakin vielä. Juu.